Joo, eli keskustellaan just vinkistä juoksijoille, joilla on mahdollisesti jonkinnäköisiä rasitusvaivoja juoksemisesta jalassa tai vähän ylempänä kroppaa. Eli tämä vinkki kaikessa yksinkertaisuudessaan on se, että jättää kengät sisälle ja juoksee paljon jaloin. Eli se logiikka tämän ehkä vähän järjettömältä kuulostavan jutun takana on se, että jalka itsessään jo toimii iskuvaimentimen tavoin ja silloin kun jalkaan laitetaan kenkä ja sen kanssa juostaan, niin tämä vaimennusmekanismi toimii vähän eri tavalla. Ja se rasitus kohdistuu eri paikkoihin ja vähän eri tavalla. Eli tätä voisi havainnollistaa silleen, että periaatteessa kun jalassa on kenkä, niin kun askelletaan, niin kantapää osuu ensin maahan. Kun taas paljon jaloin, niin päkiä osuu ensin maahan, jonka jälkeen vasta kantapää. Tämä muutos aiheuttaa sitten muutoksia tuossa alaraajeen lihasten toiminnassa ja liikeradossa. Ja tosiaan tämä rasitus kohdistuu eri paikkoihin eri tavalla. Ja moni ihminen todennäköisesti kestää huomattavasti paremmin tämän juoksun tai kävelyn rasitusta paljon jaloin askellettaessa. Eli se kengän pehmeys ei auta tässä tapauksessa, koska se askellus muuttuu, joka muuttaa sitä rasituksen kohdistumista. Vaikka olisi kuinka pehmeä kenkä, niin se ei auta. Se ei auta tässä rasituksen eliminoimisessa. Ja no tietenkään tämä nyt ei ollut se syy, minkä takia mä ehdotin tätä, vaan se syy, minkä takia mä ehdotin tätä, että moni ihminen on päässyt eroon jalkavaivoista sillä, että on siirtynyt juokseen paljon jaloin. Ja on pystynyt juoksemaan huomattavasti enemmän määrällisesti ilman aikaisempia rasitusoireita. Ja eli täällä on ihan käytännön onnistumisprosentti. Eli se on mahdollisesti kokeilemisen arvosta. Joo, ja sitten vielä pari tällaista käytännön havaintoa ja vinkkiä tuohon paljon alueelle juoksemiseen. Eli nyt kun ollaan täällä Suomessa ja varsinkin kun on talvi, on lunta ja pakkasta ja toi maastokin on aika raakaa, hiekkaa, soraa ja asfalttia, niin voiko tuolla sitten juosta niin kuin paljon jaloin ilman, että jalkapohja kärsii siitä tai että se olisi ylettömän kivuliasta? Niin vastaus on, että kyllä siellä voi, eli jalka tottuu kyllä aika nopeastikin tällaisiin, voisiko sanoa, ääriolosuhteisiin, eli kyllä pakkasessa ja lumeskin voi juosta ilman, että se tuottaa kipua. Kuitenkin se vaatii jonkun verran totuttelua. Ja mitä tulee tähän pakkaseen, niin tässä on vielä tällainen erityinen asia, mikä pitää ottaa huomioon. Eli se, että noin varpaat, kuten sormetkin, niin paleltuu helposti kylmässä. Ja varsinkin aluksi kun lähdetään juoksemaan tuolla, niin pitää lähteä tosi konservatiivisesti viemään sitä hommaa eteenpäin. Ei riitä pelkästään se, että tuntuu hyvältä, vaan pitää niin kuin pikkuhiljaa kasvattaa sitä aikaa, mitä on tuolla altistuneena pakkaselle ja lumelle. Eli noin varpaat helpostikin paleltuu, siis elimistö lopettaa veren kiertämisen niissä ja ne putoo, koska elimistö voi luulla, että nyt on tosi paleltumistilanne koko keholla. Mutta mitä pikkuhiljaa kun totuttautuu siihen, niin sitten pystyy juosta aika pitkikin lenkkejä ilman mitään oireita. Ja aluksi varsinkin tämä kylmettyminen voi tapahtua tosi salakavallasti. Eli sen kanssa pitää olla varovainen. Ja sitten toinen asia oli se, että koska tämä paljon jalo juokseminen, niin varsinkaan talvella lumihangessa ja jäässä, niin ei näytä kovin rationaaliselta touhulta, niin vaikka se onkin nimenomaan rationaalista touhua, niin voi olla ehkä järkevää
järkevää lähteä ainakin omasta rappukäytävästään sitä lähialueeltaan, asuinalueeltaan kengät jalassa ja ottaa ne kengät pois vasta sitten, kun on jossain, missä ihmiset on sellaisia, joita ei tule enää tapa ikinä, niin ei ole mitään väliä, mitä ne ajattelee susta, niin ettei tule mitään tällaisia väärinkäsityksiä sun mielenterveydellisestä tilasta. Eli tämäkin voi olla tällainen psykologinen este, että voi olla vähän noloa lähteä juoksemaan tuolla paljaajalla, varsinkin, tai vaikka kuvittelee, että menee johonkin kilpailuihin, jos siellä on kaikilla muilla on kengät, jos olet siellä paljaajalla, niin se voi olla vähän henkisesti ehkä vähän rankkaa, koska ihminen on tällainen laumaeläin, pyrkii tietyllä lailla samankaltaisuuteen. Mutta tämä oli kuitenkin rationaalista hommaa, eli se on kuitenkin se tärkeä asia, että pystyy juosta ilman niitä vammoja ja nauttia siitä juoksemista täysillä.